Moi ja oikein paljon tervetuloa mun uuteen videoon. Ja eka on myös niinku 1,5 vuoteen. Mulla oli silloin viimeksi kanava ja se oli aika huono. Mut kiitos kaikille, ketkä on välittänyt siitä. Ja välittikö siis kukaan? Välitkö sä? Mä näen sut. Älä valehtele, etten näkis. Jos sä haluat, että mä jatkan YouTubeen, tilaa, tykkää, kommentoi, jos sä haluat. Ja koitetaan saada ainakin tälle kanavalle ainakin 1 tilaaja. Ei ole mitään aikarajaa. Kun me saataisiin siis 1 tilaaja. Mä oon tosi kiitollinen teitä kohtaan. Tilaa kanava ja tykkäys tähän videoon. Tää on siis, mä nyt kerron lyhyesti, mutta kuvauksesta löytyy paremmat tiedot mun kanavasta. Pelikanava, samalla vähän parkoiluikin ehkä, mutta lähin peli. Ja ehkä vähän vlogejakin, jos te haluatte. Viime kanavalla oli vaan pelivideoita. Jo 2 Brawl Stars videoa ja sitten shortseja oli itse asiassa varmaan 40-50. Että jos sä haluat jotain muuta tulee tälle kanavalle, niin kommentoi. Bravliahan mä en tuu enää pelaamaan. Mutta Clash of Clans olisi ihan hyvä. Siinä mä itse tykkään. Tykkäät sä? Kerro kommenteissa. Ja jos sä haluat päättää mitä kontenttia mä teen, niin sun pitää palata kommentteihin, tuonne kommenttikenttään tonne noin, sinne, että mitä sä haluat, että mä teen. Nimittäin, jos sä et laita, mä päätän itse. Te saatte päättää ihan mitä vaan. Sketsejä, parkouria, pelaamista, vlogeja, ihan mitä vaan. Shortseja, mitä vaan. Koirankaan videoita. Se on just tässä. Antakas, kun mä näytän teille. Tässä se on. Siinähän se just olikin. Ja siis sä voit päättää, että miten mä teen kontenttia. Mut jossain kuitenkin menee se raja. Et ei niinku mitään hirveä hullua. Mut jos sä haluat päättää, niin kirjoita tonne kommentteihin ja oikeesti. Mä ootan. Tykkää videosta. Tykkää, mä ootan. Mä ootan niin kauan, kunnes sä tykkäät. No niin, kiitos. Vihdoinkin. Jatketaan. Ja toivottavasti siis päättää mun videokontentti ihan mitä vaan. Laitaanko mä hiuksia, päättää mun tyyliä. Meneekö me jollain vaatteella kauppakeskukseen tai jotain. Koska hiuksiahan mä voin laittaa yhdellä aineella. Kukas tänne katsomaan? Kukas täällä? Kosmetiikkapussissa. Tää on mun oma kosmetiikkapussi. Ja täältä löytyy mun deodorantti. Ja mun hiustenlaittovaha. Elikkä jos te siis haluatte, että mä teen näilläkin jotain semmoista vastaavaa, niin kirjoittakaa ihmeessä tonne kommentteihin. Ja mä luen teidän kommentteja ihan mielelläni. Te voitte laittaa sinne vihakommentteja, jos te haluatte. Ja mua kiinnostaa, mitä te laitatte. Mä lupaan, mä luen ihan kaikki. Ja teekö mä jostain kirjoista, esimerkiksi taustakirjasta videoita. Ja kirjoittakaa kommenttikenttään, että pitäis mun hankkia toi toinen osa. Mulla on paljon kirjoja. Ja mulla on monia kirjahyllyjä täällä.
Kirjoittakaa tuonne kommentteihin, että mitä mä teen. Mitä kontenttia mä teen. Millä outfitin mä teen sitä. Tai sitten ihan millä vaan. Kunhan vaan jotain teette. Jotain kirjoitatte sinne kommentteihin. Moikka. See you.